Näytämme nyt, miten autoon voi rakentaa wifi-verkon. Toistaiseksi autolla voi hyvin ajaa ilman internettiä, mutta yhä useampi haluaa kuunnella esimerkiksi Spotifyta ajaessaan. Spotify vaatii jatkuvan tietovirran, ei mitään katkeilevaa eikä huonoa yhteyttä. Verkko koostuu soluista, joiden rajoilla kuuluvuudessa on hankaluuksia. Esimerkiksi tässä meidän pihalla on 3G-verkon raja-alue. Siinä saattaa yhtäkkiä katkeilla. Välillä kuuluu hyvin, välillä ei mitään. Kuuluvuutta voi parantaa esimerkiksi antennilla. Wifi-verkon rakentamiseen tarvitsemme vain muutamia suhteellisen edullisia välineitä. Ensimmäinen niistä on tämä magneetilla auton katolle kiinnitettävä 3G-antenni. Hinta noin 40 €. Näitä on varmasti olemassa eri hintaisia, mutta tämä kuulemma riittää. Sitten tarvitsemme nettitikun, johon saa liitettyä myös antennin. Näitä on saatavissa normaalisti esimerkiksi puhelinoperaattoreilta. Tämä on Soneralta saatu Huawei ja siellä on sisällä kuukauden prepaid 3G-dataliittymä. Tämän lisäksi tarvitsemme reitittimen, wifi-reitittimen, joka voidaan liittää 12 voltin virtapiiriin. Sen lisäksi siinä pitää olla aukko, johon tuo 3G-nettitikku voidaan liittää. Tämä on siitä kätevä laite. Tämä on pienikokoinen, hinta vähän yli 50 € verkkokaupassa. Että tätä voi sitten myös käyttää hotelleissa ja muussa reissun päällä ollessa. Mainio peli. Sitten tarvitsemme normaalia voimakkaampaa virtaa syöttävän tupakan sytytinliittimen. TomTomilla on tällainen ja se tarvitaan sen takia se voimaa siihen, että tämä nettitikku myös tarvitsee sähköä. Kuulemma Asuksen pakkauksen mukana tuleva tupakan sytytinliitin ei ole riittävän kova, voimakas. Ennen kuin tätä autoasennusta kannattaa aloittaa, Asus pitää kuitenkin liittää vielä tietokoneeseen tällaisella Ethernet-kaapelilla ja valita tähän reitittimeen 3G-jako. Aloitamme tämän asennustyön tästä antennista. Laitan sen tätä takaoven kautta. Tästä niin se menee penkkien välistä mukavasti. Kyllähän aika moneen autoon 3G-yhteys tulee pelkällä matkapuhelimella, mutta auton peltikuoret ja ikkunat ovat hyviä estämään myöskin sen signaalin tulemista. Nyt kun meillä on katolla antenni, yhdistää sen tähän 3G-nettitikkuun. Ja sen jälkeen otamme tämän reitittimen ja liitämme nettitikun siihen. Sitten me tarvitsemme sähkövirtaa. Laitamme tämän tähän tupakin sytyttimen pistokkeeseen. Ja tässä johdossa on mainiosti, tässä on mahdollisuus käyttää 2 USB:tä yhtä aikaa. Ja tämä on erityisen hyödyllistä siksi, että virran syöttö, joka USB:llä usein on rajallinen, tulee näillä yhdistelmällä huomattavasti tehokkaammaksi. Ja nyt kun me saamme molemmat, näin meillä on virtaliittimen tänne. Ja tässä nyt alkaa tapahtua. Menemme asetuksiin. Siinä löytyy nyt Asuksen verkko. Saadaanko Spotifyhin yhteys? Spotify yhdistää.